Kuuluuks te? Noni. Mä oon nyt northeastissä tosta Saint Jean Northista. Mä koitan kiertää se. Entäs nyt? Entäs nyt?
Alo. Daddy, mut mua ammuta. Mulla on 343 vissiin käytös. Etto, nyt täytyy päästä suojaan. Oi saatana. Onneksi tällä jätkällä on tosi paska sihti. Kuuluuko tää nyt? Kuuluu, ihan hyvin. Jätkällä on ollut koko ajan 343 käytössä. Mitä sun 1.2? Ainakin tää 343 kuuluu, mutta 152 kautta ei ilmeisesti kuulu mitään sulla. Ai? Entäs nyt? Mä vaihoin 343. Siis, häh? Siis 343 kautta mä oon puhunut sulle, mutta aina kun mä yritän puhua sulle 152 kautta, niin ei kuulu mitään. Ei, joo, en tiedä mitä tää mättää. Ormakanava vaihtanut tätä, en tiedä. Mä oon täällä kivihökkelin sisällä. Mä olen suoraan Eastista täällä Nortissa. Tästä koitan paikka. Mä laskeuduin tuo Saint-Jean Nortista Norttiin. Ja mä nyt kävelin tänne Eastiin. Mut joku jätkä ämpussas mut. En tiedä, meinaatko se tullut hakemaan mua. Nyt mä paikkaan itse. Sä laskeudut Saint-Jean Norttiin vai? Joo, sieltä Norttiin päin. Me ollaan täällä Southissa. Saint-Jean South. Mä olen se paikka, missä me piti tapella. Joo, tiiän, mut tuo heiloaminen meni vähän vituiksi. Aika vähän vai? Mä oon nyt tyllä kivihökkylissä ootellu sua jonkun aikaa. Joo, mä tästä äkkiä paikkaa itteni ja katon sitten, että jos mä saan sen jätkän tiputettu ja sit kävelty sinne. Aha, I see you. Ei perkele, mä osu. Kosto elää mulkku. Joo, se on nyt maissa. Mä lähden täältä liikkumaan.
voisin itse asiassa käydä teloittamassa sen. Jaa, katos, se kuoli. No, helvetin hyvä. Niin, etkö nyt joutuu käppäilemään niinku Southiin päin? Niinkö? Juu, tulossa ollaan. Koko. Perkele! Kyllä on ok. Juu, vielä. Eivät osuneet. Mä tuun vastaan. Selvä. Mä tulen täältä Northeastin kalliolta. Mä löysin sun ruumiin muuten nyt vastaa sen, että mikä se sun epäonnistunut haluotsempi oli. Ei joo, mä näen täältä yhden RPG-jätkän, joka tähtää siinä suuntaan, mä tiputan sen. Juu, se on vaina. Soppi toivoo, ettei täällä ole lisää kusipäit. Jaa, siinä sä olet. Noniin. Niin, 152 ei toimi. Joo, jostain syystä. Ottaa sen maahan ja ottaa takas ylös. Niin, koitetaan. I'm out. Tosa. Noin. Ja noin. Sitten radios. Toi, set as PTT1. Joo, 152 testi. Kuului, mutta kuuluuko tämä? Hello, 1, 2, 3, 4, 5. Ei kuulunut siis. Ei kyllä se kuuluisi suhina, että jos sä niin kuulet, että joku puhuu siellä. Joo. Kyllä se varmaan sitten. Mut jollei niin voi... Vaihdetaan radiot. Puota se sun johonkin. Vähän kauemmaksi nyt. Joo, se on nyt asetettu PTT1. Halo, kuuluuko tämä? No mitäs vittua? Mä painan capsia ja mitta ei tapahdu. Works on my machine, melkein. No, siitä muuten toimitaan ihan pairisesti. Joo.
No, ei kai sit auta, kun käyttää tota 3-4-3. PTT1 ja set active. Joo. No. Dori. Dori. Joo, kyllä kuuluu nytte. No niin, nyt me pitäis mennä hakemaan niitä loppuja tältä Saint Jeanilta. Joo. Täällä lie ovatka. Joo, mulla on nyt sitten lippaa, mä otin se extended. Joo, mullakin on nyt lippaita vähän enemmän, kun mulla ei enää ostaa mausia mukana. Istuuko ne jossakin täällä pellossa ne jätket, vai missä ne on piilossa? Saattaa ne sitäkin tehdä. Kun tuossa kun me hyökättiin, niin mä sieltä pellolta listein yhden. Tai ainakin tiputin. Joo. Mittariin on luottamista, niin ei niitä kuin kaksi jäljellä. Joo. Ei kaksi, kuin kolme, kun meillä on tää yksi pottikin täällä. Oi, oh. Tulee. Southwestistä. Au, mä oon mun vittu granaatin tuon. Jaha, Pate down. Katotaas. Sunblood kädessä ja päässä. Bleedingi. Noin, käsi paikattu sitten pää. Kuha eivät tuu hakkeen, niin me ollaan ihan... Pussi. Nope. CPR. Mä oon nyt kyllä vähän exposed. Hemmetti, tippuiks se Morganikin? Vähän vaikuttais sieltä. Pulssi. Ei. CPR. Jokos nyt. Noni. Sitten. Ei tarvita ku... No. Epi. Noni. Dari. Joo, se Morganikin vissiin tippuu tuohon aidan toisella puolella. Mä katon sen tästä. Olis pitänyt kaverille kyllä antaa ammuksia, mutta eipä sitä ole mieleen. Ei, joo, mul on tässä... joo. Ei tää oo vaina. Rips raps. Jep. Nyt vaan pitäis löytää se ihan... Putoosko se nyt? Ei mitä vittu. Oliks se sinne? Ei mitä vittu, se on lisää. Heitän ammun lisää granaatteja tuonne. Anti men. Mihinkään olen? Mä ammun kato puskan läpi, niin... Srapneli tän asti. Oho! Tuo meni vähän liian lähellä. Mistä vitusta? Onks se ok? Juu. Haa, nyt ne ampuu taas päin. Ilmeisesti mua. Kun heti loppu, kun mä menin matalaksi. Toinen putos. Hyvä. Päähän.
Tuolla selvästi Southissa, jos pussin takana on se seuraava. Wow! Vittu se meni läheltä. Sain. Hieno. Walking dead. Jee! Yeah. Yes. Siinä ne olikin. Niitä oli vaan kaksi. Paitsi on niitä lisääkin, mutta saatiin ainakin sen verran, että saa niitä mestu. Joo. Vielä on hostaileja. Onkohan ne tuolla kopiis? Voipi olla. Mikä suoraan ees on. Juu, täällä. Pitäisikö meidän huuella tuonne servulle, että me täällä pyöritään? Se varmaan on. Mä myös laitan sinne, että täällä pelataan. Jees. Ilmoitettu generaali. En mä jaksanut pingata ihmisiä. No niin tärkeä. Mm. Tuo on varmaan siviili. Eiku ei, se on tuo teknikaali tuossa pyörimässä. Joo, sen tunnistin. Eiku mikä? Tuo pyörimässä? Juu, siis se moottori käy. Joo, mä ajattelin. Täällä kopissa ei ole vissiin ketään. Op. Joo, ei. Tyhjää tän. Ties sitten, mitsi niin. Otetaan tää teknikali ja lähdetään ampun purkaan. Mikä ettei. Clear. Ja koht napsahtaa. No, jatketaanko me tonne Saint Jeaniin tonne Nortin puolelle, kun ne on varmaan tullut tänne puolustamaan tätä Sautia, niin nyt siellä on varmaan aika tyhjiä tuolla Nortin puolessa. Joo. Joo, mä en siellä tosiaan yhden tommosessa kivitönös tiputi. Se seisoi siinä ikkunassa, niin sillä oli niin paska sihti, että se ei onneksi osunut kuin kerran kaksi. Mitä tolle on tapahtunut? Eihän me olla tota ammuttu. Joo. Renkaat kaikki räjähtää. Onko ne meidän potit mukaan ampunut sitä vai? Saattaapi olla. Mä jo ajattelin, että onko tässä syvennys jotain maanalaista bunkkeria varten. Vähän tyhmä. Näetkö sä tuo? No nyt ei viholliset katos täältä alueelta vissi. Meni tuo palakki täältä. Niin, saattaa olla, että ne mitkä oli jäljellä oli tajuttomia. Ja sit ne... Taistelee vaan luovutti. Niin sekin. Antautuivat. Either way, I'm not complaining. Mhm. Nyt tullaan tälle puolelle, että ihan putää aina punaista. Tota, jos me tältä kalliolta saadaan vähän napsittu. Kyllä mä... Tähän trenchi katon, niin voidaan vähän... Joo. Mennään tälle puolelle, nähkään tuo kaupunki. Aivan joo, mulla on tää AT. Tarttee kyllä kattoo semmonen muuten sama loadoutti, mut ilman AT:t. Ei tuo saa nuo. Onko mulla automaatti päällä vai ei? Ei. Voi saatana, mistä ne ampuu?
kun se mökistä. Ja mitä vittua? Mistä se ampuu? Joko west tai northwest. On se, aina kun mä nousen ylös, niin rupeaa. Ah, tuo saan tuo. Mitä näes? Dead. Mä käyn granaatti pommittaa nää mestot. Tula jätkä. Tuo on noita mökkejä tässä vieressä, niin sekin voi olla porukka, niin on vähän sarpi. Joo. Juu, tuo kivihökkäli nortissa tuolla, niin sieltä mä ammuin se yhden. Uugi. Tiedätkö mikä on persästä? No? Mä yritän vaihtaa asentoja ja samalla ruveta tähtäämään. Se monesti mä vaihtaa sitten tuon scopeunkin tuon tyyli. Siihen, you know, lyhyemmän tai pitemmän matkan tähtäämään. Siinä samalla niin pitää aina sitten, oi vittu, mun on tää purepiste, pitää vaihtaa takaisin. Tai toisinpäin, että kun yrittää olla näin lähellä, niin vaihtuukin siihen kiikariin, niin sitten ei näe vittu mitään. Kohtalaisen hiljasta. Niin joo. Joka sen jälkeen, kun mä sieltä sen jätkän tiputin ja sit sen yhden RPGn tosta mäkeen alas, niin sillä välillä oli hemmeti hiljasta. Puoli kuollut jätkä. Joo. Oli sit niin tästäkö sä putoisit? Tämäkö se on se? Vai mistä sä puhuit? Että jonkun RPG jätkän putoisit kivihyppimistä? Se oli... hiukan sieltä, missä me tavattiin. Sieltä putosi jätkä. Tuolla on Hebo. Osui polve. Ei hiilata. Juu, mä luulen, että se on vaina. Mhm. Siinä on nyt näin... Nää on niin kuin näin rauhallisia nää viholliset, ne ei edes yritä tulla ulos tuolta. Ai joo. Vai, ne vaan chillaa tulla sisällä, eikö yritä kunnolla ampua päin. Olis... kaikki patroolaavat vissiin katon niin... Katos tonne Southiin päätyyn. Oli... sisällä istuja. Olisko näillä sitten joku ampustaktiikka? Mä en tiedä, nyt lentää granaatti tuon. Au! Jääkö se siihen ikkunaan seisoskelu? Ei, kyllä mä olen niinku nurkan takan nyt. Ui saatana sinne oli jäbä. Tuliko mä osumaan? En. Joo, mä sain sirpalle jalkkaan. Juu, sulle ei oo mitään hätää. Vähän paskeina granaatit. Mä ammuin suoraan tonne sisälle ja ne jätket ei sanonut mitään siitä. Mitä vittua tämä on? Ei joku tulo jätkä. Ei tuli siviä. Okei. Okay. Miksi se räjähti kaksi kertaa? Mä meinaan niinku, että se... Nää ihan... Siis nää granaatit on ihan turhia. Nää siitä sirpalen mekaniikka on vissiin aika paska. Vai mitä? Mä oon tulla niinku... Ne on vieläkin pystyssä tuolla, saatana. Mä oon tuonne Southwestissä olevaa ikkunasta, siis siellä oli kaksi jätkää, niin vittu ne vieläkin seisoskeli sieltä. Kaksi granaattia ammui suoraan sinne. Perkele. Pitäis muuttaa tämän servun sirpaleasetuksiin, että niitä sirpaleita olisi vähän enemmän. Tulee kauhean lagipiikki aina, kun joku ampuu granaatti.
Tää on tyyjä, mennään tänne Westin kivitalo. Tää tulee jäpä. Tiedet. Ainakin jos sun päähän, niin kansi kuolee siitä yleensä. Pitkö meillä on nää uudet asut? Hei, toi aika tulee ulos sieltä, onks ok? Juu, ei mitään hättää. Se ampui johonkin huitaan kuusseen. Järjiltä. Tuo perä! Hei! Ja, hei. North-Eastistä vissi. Mm. Kuulosti ääneltä vai onko se muualta? Näetkö sä? En nähny. Tuo, ihan niin kuin muhun olisi osuttu, mut medikaalin mukaan ei oo mitään. No niin, tuolla. Mökissä. Au. Muhu osuttu. Au, muhu osu. Mistä vitusta? Tuo on hazardi kohta. Joo, pää alas. Meikä vuotaa ja mä tiedän, missä on yksi jatkaa ainakin. Lähtikö se liikenteeseen? Voi vittu. Mitä panda kee? Tämä paikka. Noin. Hop. Onks se ok? Juu, ei osunut. Wow. Mä ollaan oppin käyttää tätä granaatinheitintä ja osuu aika hyvin tuonne. Joo. Mutta ei tää oo kauhean tehokkaan oloinen. Joo. Mitä patei sä siinä käytä? Ihan vaan ihan perus high explosive mitä tähän saa. Niin... joo. Ei oo mitään dual purpose paskaa, kun ihan kunnon sirpale granaattia ja viholliset kuolee, mutta ei näin. Niin pitäis kuolla, mutta... Mm, kuulostaa siviiliajoneuvot. IED keskellä tietä, kohta se siviili ajaa siin. Mutta aika iso IED, että ottaa varo. Eipäs ajanutkaan päälle, se osas väestäs. Tai niinku kääntyi ympäri just silloin, kun niin ois mennyt aie. Lähetäänkö me taloon sisällä? Juu. Wow! Aaaah!
Ei mennyt ihan kohilleen. Ei mennyt, et siinä kohtaa kun mä huomasin, että sua ammutaan, niin sit mä koitin mennä se puuntaan piiloon ja yhtäkkiä nasautettiin, niin joo, ei ollut mitään mahista. No, hypätäänkö takaisin? Joo, tästä vaan heiloo. No. Kyllä nyt hypätä silleen, että ei ole ihan vihollisalueen keskellä. Joo, se... Hyppää tuonne... mistä me tavallaan tultiin tuonne, niin kuin kierrettiin tuon rakennusta, niin tuonne northeastin puolelle ehkä. Yritä laskeutua. Joo, katsotaas. Tai sitten tuo southeastin puolelle sinne vuorille, että sieltä saa vähän suojaa. Okei. Sinne. Joo, southeasti on jo. Mennään sinne. Kuuluuks nyt tää 152, kun se meni oletuksena? Kuuluu. Nääni! Mitä vittua? Nyt toimii ihan hyvin. Bing. Yeah. Näette Eastikallioitten alapuolella. Joo, mä ikään jo täällä Northeastin puolella sitä compoundia. Selvä, mä tuun tästä. Vähän eelle. Joo, mä kyllä pistin tohon niinku kallioitten yläpuolella, mut en tiedä sitten. Jos tähän mun tiimiin uudestaan, niin mulla vähän pukastuu hudi jotenkin. Jees. Niin, missä sä nyt oot? Sä tulossa sieltä. Halo? Ei, joo, katsotaas, mä kiipeen tästä kallion päälle. Mä näin sut. Mä oon susta Nordvestissä suoraan. Voi tulla vaan. Selvä. Thank you.
Ah, juu, siellä. Joo, puhti finitta. Tätä valoa edes. En mä kyllä ainakaan täältä taas näe. No ei se sitten päivällä näe. Joo ei. Ei lähde edes päällä. Takaisin laaseri. Wow, wow! Joko? Juu. Mistä se ampuu? Edessä! Niin joo, tuossa on tuo. Joo, sit kun vielä osuis. Noni. Perkele. No niin sitkeitä kavereita 100%. Joo. No niin, joo. Silloin kun yritetään niin kuin jotakin katua ylittää, niin kannattaa vaan pysyä niin kuin ekana. Jos toinen menee eellä, niin toinen pysyy takana. Että katso, ettei käy silleen, että kun molemmat juoksee yhtä aikaa, niin ne ammutaan sitten siihen samaan kohtaan. Joo. Joka se tuli nähty, kun yksi hemmeti LMG tiputtaa koko opottiporuka. Osahan meidän ruumiin näyttäisi ole. Joo. Misäköhän mahtaa se jätkä siitä olla? Kun mä en usko, että se oli tuo, mikä me tapettiin. Kui saatana, nyt Nordvestistä kuuluu ääntä, onko se taas sillä hemmetin kiviin siellä saatana kopissa? No onpa hyvinkin, mitä vittua nyt? Niin lyhyeksi. Wow, tuli kyllä sirpaleen lähellä. Myös Kleeraan tuo mökki tuolta. Joo. Katoks sä tässä, niin mä menen tuonne siis lähemmäksi. Joo. Se ei tuu silleen kentään mitään. Ei sun tarvitse tulla tänne kumminkin. Oo, mitä? Tuolla on kyllä kivimökki tuolla Nordissa. Joo. Sinne sit. Siellä oli joku RPG-jätkä. Tässä me taas mennään yhtä aikaa kyllä, mutta ei tässä ole nyt voi mitään, kun tää on niin iso alue. Jaksotaan odotella.
Why now? Onko siellä toinen ovi? Ei. Noni. Mä oon tyhjä. Voi tuo yksi jätkä vaan, jonka mä ammuin pää. Kukaan tuolla kettä? Niin. Ei ihan. Jos panee 150 metriä, on se sitten vähän pitkä. On varma. Olisiko se katolla? Joo, meni. Jos ampuu tuohon noin, niin sitten sit ei saa mennä sisään. Ei, nyt se osuu tuohon. Raami. Mä oon näitä aika monta näitä. Mä ajattelin. Jee, nyt se meni sisälle. No en minä jaksa mennä kahteleen tuolle, onko sillä kettä, ei sillä varmaan ole. Se on tuolla alueen ulkopuolella vissiinkin. Joo, täällä on edelleen kyllä populaa, mut se, missä ne on ne? Ne on varmaan tuossa isossa talo, kaksi kerroksissa. Sinne minne me yritettiin mennä ennen kuin me vittu kuoltiin. Aivan. Tallissa minä mopoani tutkin, mistä mastaa löytyä kytkin. Mapaa! Mulla on mapaa! On hie. Ootko kuullut semmos? Ootko kuullut kornipipon mopoa? En usko. Mä olen varmaan bändistä kyllä kuulla. En... Mistä? Ui! Jaha. Kertalaakista. No vittu! Eikään se pysy alhaalla. Joo, kertalaakista päähän, kuten mä odotinkin. Pulssi. Nope, say a pair. Military Banes Ruins West. Juu, ei oo meidän ongelma. Noniin, strong heart rate. Ota se nyt. Noni, siitä epi. Radio Towerikin, justis. Ja sä heräsit just ennen aikoja. Doi. Juu, tää on vaina. Onks tuo coveri vai alkuperäinen? Ihan alkuperäinen. Joo, kyllä sanat kyllä kuulostaa jotenkin tutulta. Se olisikin, että yhden miehen takia menee pollarin lakkoon. Noin. Se on viimeinen. Noniin.
Joo, täällä on tandem hiitti ja sitten jos se on 105 milliä ja sitten 93 millinen hiitti. Just. Hei, nyt niin, te sitten. No Lars. Tässä vaan resta, ei meillä ole mitään kyytäjäkään tulossa. Ei joo. Voi sitä helikopterinkin kyllä hakea pois täältä. Joo, mä just ajattelin sanoa, ettei unohdeta sinukkiin. Joo. No mihin me sitten? Nyt kun meillä on kamatkin, niin mennäänkö me vaan tuonne St. Louis, aika iso paikka, se olisi vähän persiästä kahdesta. No ei täällä oikein ole muita. Kaikki muuta tämmösiä. No Bosquet on aika vielä pieni kaupunki, pienehkö paikka. Joo, mutta no Lartseen nyt ei ainakaan kannat. Se on vai niin. Vai tehtäisikö uusi fobi? Tää no semmoista vähän simppelimpää. Miksei? Toisaalta me voitais ottaa tää kopteri ja mennä ton Radio Tower 160095. Niin kun sinne hyökätään vai? Joo, ja siihen just tuli liikehdintää lähelle. Joo, mennään vaan. Joo, mä varmaan voisin mennä ton minigani. Mä menen tähän oikeanpuoliseen. Mistäs mä nyt pääsen sinne? Door Gunner vai? Juu, tää on oikea puoli. Oh, tää helikopteri lähti liikenteessä, mä en huomannut, kun mä katselin karttaa. Joo, mä vähän bleedaan. Tää otti damagea tää helikopteri. Mulli on punaisella, tää varmaan räjähtää ihan kautta. Toivottavasti ei. Varmaan parempi mennä Fobi Deltaan takas korjauttaa tää. Jaa, enpä tiiä. Main roottori keltaisella. No hulli on punaisella. Hei, mites laskeudutaan? Ja sitten niin mapaan tähän pari C4-syt ja redeployetaan tuonne sinne tukialukselle ja sitten räjäytetään, niin spawnaa uusi helikopteri. Mahtaako tää on liian kaukana, et tarvitsee varmaan ottaa se tietty laukasi. Aa niin, jos on semmonen joku laukasin oli vissi 150 metriä, yksi oli 300 ja yksi oli 2 kilsaa. Ja me sitten lennetään jonnekin fobileekaan ja tereiltään siellä. Joo. Sitten vaan korjataan se siellä. Joo, koitetaan korjat. Joo. Tuossa on tuo. Let's see if they don't.
Niin se vitun tankki räjää. Ei, joo, siinä ei ole kovin monta väriä, niin se prosentuaalinen damage voi olla ihan mitä vaan. Tykkäs tää korjata se popin vieressä, mutta teko on joku hemmetin rekkakin tää. Mahtaisiko tuo sillä, mikä Reaper-kitti olikaan, niin mahtaisiko sillä? Mä ostan semmosen rekaan, eikä tuo nyt ei sen kauheena maksa. Eiks meillä ollu rekka? Varmaan tuhoutunut jossakin välissä. Onko ne tuli takaisin sieltä kaupungilta, ne ajoi niihin IED-ihin ja kaikkiin. Niin. Hop! Niin, pystyy sitä korjaa tästä. Jee, yeah, full repair. Köy. Korjattua. Että kahden paikan valtaus tiputti alerttiin kahdelle ja mikä tuo alempi sitten oli, niin sekin oli 100. Jees, pitäisikö mun ottaa sen maalassi taas mukaan nyt tällä kertaa? Ei mulla ei sitten itsellä ole sitten ammuksia kauhiana, että sun pitää kantaa niitä. Joo, ei mitään hättä. Ja mä saakohan tähän parempia raketteja, jos ei oo, niin mä vaihan tässä maviin. Hiitti, HEDP. No vittu, nää hiitit on parhaimpia, ne ei tehnyt siihen T3, mikä kakkonen se olikaan, niin paljon mitään. Otetaan taas maavinit sen tilalla. Tää on kyllä raskaampi, että se on siitä vähän persästä. Mikä on HEAA sitten? HEAA. Niin, mä enpä kato äkkiä netistä. Mahtaisko olla High Explosive Anti-Air? Kun ei tää oo anti-air laite. Tuolla näkyy Wikipedia. Haa. Eiku siis HEAA. Oota nyt bla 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 bla. Armor targets. Vai Explosive Anti-Armor? Noniin. Ei joo. Heaa, tämä otan sitten mukaan. Niin, no, Irlissä on, tai niinku pidetään distinctioni anti-tankin ja anti-armorin välillä. Nooo, tämä nyt on vähän, tämä on vähän uempi laite, niin kaapa kyllä sen verran toimi. Tuolta. Ei mä oon kuin 2 mukaan. Sitten menee liian läskiksi melkein muutenkin, jos ottaa toisen. Börgele! No, tartteeks sitten vaan ottaa smavia yks latilissä?
Niin. No niin, Smavisa on yksi ja Repulsa on yksi, niin siinä on niinku kaksi sitten. No ihan persestä sitten, tää on paljon... No en tiiä. Siihen maassiin saisi kolme mukka. Täällä varmaan tuhoaa sitten yhdellä. Jos osu, silloin kun osu. Hei, miltä, oliko tähän joku tähtä? Niin piti varmaan sekin varmaan ottaa mukaan. Eukantsia en katso. Ellei muista ulkko. Tun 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 tun. Saanko mä pienempää reppua mukaan, että mä voin pitää vaan sitä yhtä. Mä otan tän pelkän falkkonen, niin mahtuuko tänne mitä? Tänne mahtuu se yksi. Jees. Mä kevyemmäksi. Kaikki kamat on ok muuten. No niin, mä voin tämän nimen. Teen uuden loadoutin. No mä tein AT-toman version tästä Extended Combat Ready Medicistä. Niin eihän tämä ollut mouse, tämä oli se... Mikä tämän laitteen nimi on? Maava. Tähän varmaan se, niin on näitä hänen vitun tähtäimet. Mouse sai. No niin. Onko tähän äänen valmiin? Ei. se ole iski. Niin, set is small. No niin, nyt meillä on smalli. Onko sulla paljon lippaita mukana? Mulla on vaan 7 plus ase. Nää. Ladataas tämä uudestaan. Joo, 17. Ei välttämättä tarvii näitä medikkikampeitakaan mukaan, kun emme tarvitse kuin toisiamme hoitaa. Niin. No. Ota semmonen loadout, jos olisi niinku enemmän siihen ammuksiin painotusta. No, tuo mulla... Hetkinen. Edit, loadout, loadouts. No mulla on kyllä dedicated combatti, et silloin sitten AT, ei medikkiä eikä pislaa. No, jätä se raketti heti pois siitä vaan, niin... Ja sit vähän ammuksia tilalle, riippuu paljon sulla nyt on niitä lippaita. 41. Aha, no niin. No sitten sun ei tarvii edes sitä, niitä lippaitakaan lisätä. En kyllä sieltä, että pidät sen raketin heittimen pois. Paljon sun painoa? 42, 46. 42 kiloa, no mä oon 2 kiloa läskin pitämään raketin heittimen kanssa. No niin, let's go. Mitä vittua, mulla on edelleen tuo Chemlight Shieldi. Sä oot ottanut, mä muuten huomasin, että nuo Chemlight Shieldit löytyy tuolta... Mistä valikosta ne löytykö? Niin, plussossa on Chemlight Shieldit, mutta ne oikeat Chemlightit on siellä granaattivalikossa. Joo. Kun mä olen kyllä mielestäni poistanut joka ikisestä näistä loadoutista ton... Chemlight Shieldi. Mut edelleen näkyy. Katsotaas, mä poistan se tästä alkuperäisestä Combat Readystä. Noin. I mean Dedicated Combatista. Noin. Yks fragi, 2 white smoke, 1 green, 1 red, 1 purple, 9 red lightia, 9 blue lightia. Niin, eikä sillä mitään väliä. Mä en hyvin harvoin jos itse käytän game like. Whatever. Let's go. Joo. Radiotornille ei tarvi mennä enää näin. Valtaa joku pienempi olla. Selvä. Tactics 1, 0, 2, 4, 4.
perjantai ja kukaan ei pelaamassa. No niinpä. Kuuluuko tää täältä Paksin kautta nyt vai? Vai puhe? Joo. Vissiinkin. Joo. Ei tarvitse jättää radiota. Joo, on se jännä. Kaikki olisi siinä ryyppäämässä tai jotakin muuta tekemässä kuin kotona pelaamassa. No, en mäkään nytte... Vaikka mä juo kuin yhden pullon tai tölkin silloin kun juon, niin en mä ne mikään täys absolutisti oo, mutta siellä... Mäkään jaksa juo muuta kuin silloin, jos muuta porukkaa tiedossa. Just. Ja silloinkin juo sitten, kun tulee eikä mitään asettelua. No tässä on vielä tunti aikaa ehtii kauppaan, jos meinaa alkoholi hakkee. Mut mulla on tuolla 2x1.5 litraa Sprite Zero, niin en mä. Joo. Mulla on puoliksi joutunut jallupullon jääkaapissa. Mulla on 40 salmaria vielä. En tiedä kui pali vissi yli puolen pullo. Ei tuu kauheesti juotu sitä. Ei sekään, se on kyllä perkele hyvää tavaraa, mut se juu se on 40, sitä ei saa vettää mitään koko pulloa. Tai no mul vasta olis varaakin juoda, kun mä olen näin lihava irlissä, mut en viitti koittaa. Joo. Joku tää laskeutuu niin hitaasti. Joo. Olisiko se ollut sieni vai juku, joka sanoi, että ei kannat Arma kolmosessa käyttää autohoveria, että pari opetel lentämään ilma. Joku taisi olla. Sieniä vissiin käyttää vielä autohoveria, niin... Joo. Tässä tuohon mäen päälle kahtele. Joo. Nordvestissä. Oho, onpa yllätys, että koirilla Forssassa tulee just sinne, minne me ollaan menossa. Joo, tätä mä just meinasin, että kun mä koiti... mikä se mesta nyt oli? Vissi Saint Jean Sautin koiti heavy sniperillä mennä yöllä. Ja kappas kummaa, tulee reinforcementtei. Totta kai. Mä ihmettelen kyllä, että mitä tuo 45 NATO-merkki tarkoittaa tuolla yläkulmassa aina, kun mä oon commanderi. Yksi ihmeen mysteeri, vaan onko se jotakin pointteja, minä en tiedä, ihan sama.
Whatever. Onko teillä edes ketään tällä pokuetilla? Saanko me tätä vallata vai? Onko me liian... Miten? Eikö... Se on vasta tuossa. Ei vittu, se on... eihän tässä ole mitään. Oi helvetti. Mitähän? Se on nuitten talojen jälkeen olevat rakennukset. Me ollaan liian aika... Tää on liian aikaista tässä ruveta tekemään mitään. Joo. Bug. Perkele. Kun ollaan saatu tää Bosquetti vallattua, niin mä varmaan ehkä lopetan, kun ei tänne kerta tuu ketään muitakaan. Selvä. Miten niin sautista? St. Louis, joo, ei sit mitään. Mitä? Olisiko ne kaikki jossain huitan kuuses vai olisiko tää bugannu? Ei se välttämättä oo bugannu, kun meitä on niin vähän tässä servulla, ettei se tee sitä ihmeen rajoitusten poni. Tossa oli jossain kaupungissa, kun mä sitä kattelin muutaman minsa, totesin, että onko kumma hiljas. No, siis mä huomasin, että niin, eikö hetkenä, se oli vissi, että teksti oli punaisen ja palkki oli punaisen. Mä menin pislan kanssa sinne, katsoin koko meston, ei ketään. Niin, no, mä sit disconnectasin ja joinasin, niin johan toimi. No, sen jälkeen niin homma meni kyllä vituiksi. Vihollisia oli niin vitusti ja sitten jotain teknikaaleja ynnä muuta paskaa. Ei mistään unitikauntia ainakaan olla vielä ylitetty, ettei se laita sitä rajoitusta. Joo. Varmaan tulee kohta luotia niskaan, kun me ollaan täällä. Joo. Voin tätä karttaa vielä vähän lähemmäksi. Siviili. Ainakin täällä on populaa siinä mielessä. Joo, palkki väheni yhdellä. Kuulla taitaa olla liikettä Nordissa, Nordwestissä. Ok. Juu. Laakkaus nyt pitää aina vähän tsekata. Tuolla on nuo liikku. Tuolla Nordwestissä liikkuu porukka. Katoppa sinne, kun mä kaivan tää trenchiä. Joo. Toivottavasti mä saan tämän kaivettua kokonaan ennen kuin mä kuolen. Näkyy yksi. Hop. Jees, meillä on trenchiä. Oho, saatana. Mä ammuin sua selkkä. Sori, mä tulin vissiin eteen. En mä auttanut, mä kuulun siihen. Liidanko mä? En. Se on vaan vähän tuskissa. No. Ai niin, on mulle medikki tarpeen. Eikö sä ottanut yhtään mukaan?
Sä käskit ottamaan dedicated combat ja mä sanoin, että sillä ei oo medikki. Mä, no mä luulin, pitäähän nyt joka janulla olla vähän medikkikampeita, mutta en mä meinaa sillä, että pitää 40 morfiinia olla, että kärriä oli täällä. Jaa, sulla on niinku aina kaikki tai ei mitään loadouti. No, mä haluun olla hyödyks. Jaa. No eiköhän tää kipu hoidu. Pitäähän nyt joka jätkällä olla pikkunen kitti sitä erikkitarpeita, että niin... Mitä vittu? No vittu, se olen maas. Bandage. Oh! Saatana wow! Mistä vitusta? Perri! Nyt me ei tammuta jostain takkaa. Häh? Oh, näkyy. Se tippu. Mä luulen, että niitä on vähintään... Juu, niitä on vähintään kaksi. Näkyy. Tuo kuulosti pulttilukolta. Jep, se oli. Nää jätkät ei pysy paikallaan, ei millään. Jaa, sä heräsit. No, joo. Joo, mä en ehtinyt sua paikkaa. Jalat menee yhtäkkiä mutkalla. Jaha. Okei, katsotaas. Tarvitsee vähän viilata noit loadouteja. No tuo on just tuo Extended Combat Ready Medikki. Jos mä otan se itse AT:n pois. Ja no mä painan nytten 4, 2 ja 69 ja 17 lipasta. 42 kiloinen jätkä. No niin. Voin mä noit lippaa ottaa lisääkin. Ei, kun se on se painoraja menty jo helposti yli. Riippuen vähän kuinka kovaa hardwarea sulla on mukana, niin 35 kiloa on about se yläraja.
mun mielestä. Mm, joo. Haluatko sä kopioida mun merikkiloadatin, niin näet vähän, että minkälaisen mä oon tehnyt? Niin, se on tää. Häh? Niin se on se sun nyt. Siis, onko se, mikä sulla on nyt käytössä? Ei, kun tää on grenadieri, oota. Joo, jota sä ei pysty valkkaamaan niinku tiettyyn loadouttiin, no niin, et voi ainoa... Nyt mulla on merikki päällä. Mm. No tää ei oikeastaan ero mun tosta Les Combat Centererist kauheesti. No joo, sulla noit tonnisia saliinei, saman verran puol tonnisia, vissii 8 enemmän pandakee. Ops, 20 enemmän pandakee. Ja vissi hiukan vähemmän epei. Muuten se on aika lailla sama. Mutta jos sä katot sitä aluspukua ja Frog Barbatin, niin siellä on niinku mun jokaisessa loadoutissa on tämä sama. Mm, joo. Siellä näkee, että siellä on joka jätkällä aina 10 pandakea ja 2 epiferiiniä, 6 morfiinia, 2 torniketia, Pierre Strobe ja ne radiot. Se lamppu. Joo. Sitten on about vissiin muistaakseni näissä chest rigeissäkin melkein samat, mutta se vähän muuttuu ammusmäärästä ja engineerillä saattaa olla sen nuo secondary kamatkin mukaan, niin kuin defusor kitit ja nuo kytkimet sieltä. Ja sitten reppu on aika lailla monesti se, että mitä se jätkä tekee. Ainakin silleen mä en tee enää mun loadout. Joo. Niin, että haluatko sä pelata merikkiä vai haluatko sä jonkun muun niin aselaji? Kyllä mä se medikki voin olla, kun meitä on kerran 2 ja meidän täytyy pysyä henkis. Mä vaan mietin, että otanko mä... No, Grenadierillä on kyllä vähän enemmän ammuksia kyllä mukana, mitä jollakin Smavi tai Maavsi jätkellä, niin... Joo. Sulla on tuo kärriaali ja se on sitten tänä... Mitä siellä on? Mitä muuten painaa näin paljon? Niin kuin sulla on niitä lippaita. Aa, hemmetisti. Medikiksi. Joo, näköjään... Kärri oli itsessäänkin painaa sen mitä pari kiloa, niin... 272. Niin. Melkein 3 kiloa. Pelkällä repulla. Joo, se on kieltämättä aika raskas. Joo, näköjään kaikki lippaat otan repus. Ja sitten tää sun chest trickikin on tämä... Vissiin tämä... Mikä se on? SPC ja. Team Leader. Niin, team leaderin, niin sekin on se raskaampi malli. Siinä kyllä mahtuu, mutta siellä on niitä vähän kevyempiäkin malleja, niin kuin rifleman. Niin... Joo. Tällä hetkellä mä painan 4269, mulla on 17 lipasta. Et jos mä tiputan siitä nyt vaikka 7, 3973. Voi mulla medikkinä ollut, kun... 7 lipasta plus ase. Se oli sen verran vähemmän. Kato, kun niin aina on kato tiimissä joku semmonen, jolla on niitä lippaita enemmän. Joo. No, tällä kertaa ei ole sellaista. No voi, mä voin olla se. Mä voin vähän puottaa näitä mun granaatteja pois, niin mä saan lippaita tilalle, niin riittää meillä. Niin mä otan ton Les Combat Center. Niin, no niin. Mitäs nuo mun granaatit nyt oli?
Täällä mä otan ehkä joku muutaman pois ja sitten lippaat tilalle, niin... Mulla on 15 lipasta mukaan ase. Se riittää meille kyllä, jos sulla on joku, paljon sulla on sitten lippaat. Joo, tässä Less Combat Center Edissä on 7 lipasta. Joo, se riittää. No niin, let's go. Plus 4 pislaan. Joo, 35 kiloa yleisesti aika hyvä rajaamiseen pitää tuo paino. Ehkä vähemmänkin, 30. No se on aina parempi mitä vähemmän. Tuosti kun se alkaa ennen sen 35 kiloa yli, niin sitten alkaa stamina loppua pelkästään jalkapatiikassakin, niin on se vähän perseestä. Kieltämät. Yks on varmaa, jos mä itse asiassa tääl loadoutin, mä en pysty jakamaan tota painoa. Eikä, en mä tiedä, onko sillä painon jakamisella mitään, mutta kun on vaan sulla ei oo niinku liian isoa reppua suhteessa siihen, että kuinka paljon sä sille pidät mukana. Et sulla jos se on reppu aina täynnä, niin kun on vaan sen reppu täynnä, mutta silleen kumminkin kamaa, ettei se paina liikaa, niin se on hyvä. Joo, tai niinku mä meinasin, että olisi siirtänyt repusta muualle tavaraa ja sitten vaihtanut reppu. Mutta tässä loadoutis, ellei mä sitten ruppe tiputtamaan lisää kamaa, niin ei pysty. No joo. Tulee. Vittu, kun tää mikrodakkeri aina katoaa mun ruudusta. Joo, se tekee sen aina, kun vaihtaa loadouttia tai respawnaa. Niin, koska se tavallaan ottaa ne kaiken pois ja pistää takas tilalle, niin... Joo, vissiin. Se mies oltiin, kun me kuoltiin vissiin vielä vähän eteenpäin. Ei mennä nyt ihan niin keskelle mettää, kun ne tuli sitten... Eikö ne ihan rupesi tulleen takkaapäinkin ne jätket? Niin... Joo. Me piiritettiin paitsi Eastipuolelta. Jep. Ja siinä ei oikein ollut mihinkään paeta. Hyvä, kun sai kaksi jätkää alas ja koitin kolmatta, mut sit ruppi rapisemaan niin paljon, ettei oikein. Niinpä niin. Mikäs laatikko tuo? Se on kontti. Ah. Se me oltiin, kun me kuoltiin. Vissiin tulee vähän lähempänä mettä. Mennäs tuonne aidan viereen, jos päästään. Wow. Ei päästäkään. Tuolla meni North... Northwestissä menee jätkä. Onko se ok?
Juu. Vitu siviili. Näkyy. Tippu. Me heitä vähän smokea tuonne vestiin päin, niin... Joo. Katsotaan, katso sitten tuonne Northwestin... Northwestin metsää, ettei sieltä ilmesty joku perke. Siellä on jo siviiliryömi seinän taa. Juu, täällä. Ui. Ai, no vittu. Perkele, jätkä veti Missä sut ammuttiin? Mä olen ihan kondiksas. Ajaa, mä näytin, että sä olit tajuuttomana, voi helvetti. Joo, mä vaan vahdin tässä. Toivottavasti mua ja mutta tajuttomaksi, että mä kuikkaan tästä kulman takaksi. Siellä on jätkä. Perkelee siviilit, vaan makoilee nyt täällä enää. Tuolla mettässä liikkuu jäbä. Jaha. Heitin granaatin sinne. Nyt varmaan joku siviili kuoli. Northeast vissi. Aha. Wow. Aha. Jumalauta. Yks, kaks näkyy, yks meni oikealle päin. Vittu, mä ammuin ohi. Oi vittu. Smoke out. Vittu, kun tulee jätkä, ei saatana. Miksi mä voin aborttaa latausta vitun perseestä? Mitä vittu, nyt kampuu takaapäin. Jää, nyt mä heräsin. Oi, mitä vittu, hei, oi, pois, homo, pois. Noniin, sinne meni. Juu, nasautettiin päähän. Ihme tolle henkis. Joo, vähän hasardia kyllä. Nyt pitää, jos mä pidän silmällä tätä, niin katoks sä vielä sinne norttiin. Joo, mä otan tästä kimorfiini. Joo. On kyllä tähän metin savu nyt, mutta ihan hyvin. Jou! Oi saatana. Taisin saa se jätkä, joka sut ampui. Rupesi heti hiilaa itsensä. Perkele, saankohan mä sua kuntoon nyt tässä. Aika hasardi paikka. Heti ampuivat sua päähän taas. Nää kyllä tarkkoja kavereita. Moukkikin loppu. Bug. Mitenköhän mä... Ei vittu, nyt ammutaan päin. Kiva tietää, mistä se nyt ampui. Tulee heart rate, mä en tiedä, miten mä saisin sut. Pystyyn, mutta mä kokkaan vähän... Mulla on lisää smokea. Ei. Vittu. Okei, kokeillaan myös nyt siellä CPR, että sä näin, jos katsotaan. Mä voin aina aborttaa tämän, jos mä näen jonkun
epäilyttävän. Et vois vaan ollu. Ei. Ei. Vittu, onko siellä? Olipa hyvinkin, saatana. Ammu sua granaatilla nyt perseessä. Homo. Ha! Putos. Ei mitä vittu, onko siellä lisää? Vai oliko nää mun sirpale? Tässä on mun sirpale. Lol. Pulssia onko? Mä sain tämän sen perä. Ei, mitä vittu? Ai saatana! Vittu! Ylös perke. Äkkiä efiferini perseeseen. Täytyy etsiä täältä kyllä vähän turvallisempaa paikka. Joo. Painotaton sisällä. No niin, ehkä me saadaan pieni hengähdys. Ehkäpä. Olipa kätevää, että tässä oli just se reikä seinässä. Joo. Morphine administered. No niin. Kiviilit saattaa tulla tosta välistä. Joo, mä vähän niinku ootin, että sieltä tulee siviili. Pikku, kun tulee just se Nordvestissä enemmän Nordtiin, niin joku jätkä. Oliko se siviili vai vihollinen? Jaa, mä menen tänne kontin taakse. Joo. Onkohan tämä konttien väli sitten tää? Ui! Ui, perkele! Sä oot granaatista. Jumalauta! Silloin nopea refleksi. Vittu, kaks! Mä koitan heittää fragi. No, vittu! Fragi. Ottakaa tosta! Meikä ottanut osumaa kivasti tornikettiin ja pankkeen. Meikä vuotaa rinnasta. Joo, mä hoidan sitä just. Ajaa. Toi. Jaa, ei riittänyt. Ah. No, hoida sä sun rinnasta, mä hoidan. Ajaa. Joo, saat poistaa torneketin. Joo. Säämäri, mä olisin varmaan saanut sen jätkän alas, jollei muut olisi lippaasta loppunut. Vittu! Mistä vitusta se nyt ampuu? Onko se Nordista vai? Varmaan sama paikka. Au! Mitä? Jaa. Otapa sut tästä tähän. Päähän ampuu ja rintaan. Ei voi torniketti laittaa. Pulssia ei tietenkään oo. Pylläri pylläri, CPR siis. Mulla on kyllä selkä vihollissa päin. Mua vähän velottaa, että tuleeko ne sieltä. Tänne kääntää 180 astetta, mutta eipä nyt tullu mieleen. Pussiii... Heart of Reof Eikinainen. Mä en muuten näe nämä sun heart rate. Onko Commanderi joku supermies, joka tietää kaiken? Sä oot pikin perseessä. Perkele. Voi olla, ettei ammu tos samasta paikasta, kun mä olin vielä nurkan takan silloin. Mikähän vituusa? Onnakkaan granaatin tuonne, katsotaan mitä tapahtuu.
menee vähän kyllä yli, mutta... Mä siirrytään kontin tuo... Vaan itselleni vähän saliinia tulemaan, niin ei ainakaan tarvi odottaa sitten sen yhden kerran, kun... Sillä kertaa, kun sitä menee liikaa, niin ei tarvi odotella, että se tulee niinku, you know... Molemmat on alhaalla, toinen on kuollut. Doi. Vaiko se granaattiin mukaan se jätkä? Mitä vittu? Ui! Ei. Joo, siellä on jossain muualla. Wow! Tuossa, näin. Hieno. Kutos. Perkelee hyvä. On kyllä lisää ylläreitä. Se on jo kaikki oikein tuossa samassa rakennuksessa. Kun siinä ei ole seiniä, niin ne istuu siellä. Mä luulen, mä näin ton metalliseinän takana juokseva jätkä. On kyllä siviilejäkin vipeltä. Pitää vähän kahtoa niitäkin. Mä menin tälle seuraaville kontoille. Uraalit vaan kaataa seiniä. Joo. On tää hurja. Jumala, melkein puolen tusina jätkiä listittiin tosta samasta paikasta. Ah, taas tuli luoti. Mikä vitusta. Jo tietoo. Ei oo. Tässä näitä talojakin alkaa klearaamaan. Jep. Mä menen tuonne Southin kontille. Joo. Tuo kuulosti tulevan kaukaa. Joo, pitää varmaan liikkua. Yritetään päästä tuolle vestitalolle, niin... Joo. Onko sulla savuja? On. Kaksi white, yksi green, yksi red, yksi purple. No kappas yksi white tohon tielle, niin voi jäädä ylittää se. Perkelee siviili. Eipä sä siitä. Siihen tielle, että me päästään siitä yli sitten. Aha! Sitten näin lähellä. Eiköhän. Mistäköhän vitusta ne on? Mihin se savu meni? Nyt tässä kyllä tulitettaan päin. Ei mennyt kyllä tielle. Mihin vittu? Ei. Nyt on kyllä vaarallista. Wow. Nope. Wow. Vaikuttaisi, että meitä ammutaan iististä. Ja mä heitä uuden... Oi jumalauta, se meni ihan päin vittuun. Tai no ei, tuo saattaa jopa toimia. Aha. I see you. Hyvä, se tippu. Mulla on kyllä aavistus, mistä se toinen tuli. Oi vittu. Okei, koitetaan kiskoa sut täältä. Interaction drag. Liikkuu. Dari, toivottavasti ei ammuta. Suora päähän, mikä yllätys?
Sampler, ei mitään muut hättää, joten tosta epiä. Niin joo. Meinaa sen ottaa, pulssi. Nope. Pulssi. Normal. No niin, nyt voi antaa epi. Dödi. Joo, mä listein yhden jätkän, joka oli tuolla, joka vissiin suhu osu. Joo, siis tuolla Iistissä. Joo, sieltäpä mä kuulin laukauksen ja sitten menin Vai? En ole ihan varma. Mä olin kuulevinan Iistis laukauksia silloin, kun mä tässä istuin. Mutta sua ampunut oli 278. Se näkyy siellä maassa. Okay. Ja mä uskon, että näin tuolla 309 suunnalla tuo niinku muscle flassi. Mut siinä kohtaa, kun mä rupesin viskoa sitä smokea, niin ei mitään tapahtunut enää. Nyt siinä on tiellä smoke, mennäänkö tie yli? Mä menen ekana tuonne vessisalavis seinälle, niin... Joo. Tai autotalli, en tiedä. Ehkä autotalli milloin. Hop! Edes sinä autotalli edes. Just. Wow, wow, wow! No perkele. Sainpas sen jätkän. Pitää vaan vetää sut tähän. Vittu IED räjähti ihan itsestään, eli tässä on jotakin triggereitäkin vissiin, kun viholliset pystyy tekemään. Tää helvettiä oikeesti. Mutta en ottanut edes osumaan siitä. Ilmeisesti jos sä vihollisalueella hengaat liian kauan ja oot IED-virus, se räjähtää itsestä. CPR. Onneksi meillä on tämä sopiva tiimin nimi, että tää on aika tää on niinku just täydellinen. Pulssi. No nyt on piikki perseeseen ja alat tuu. Sain sen jätkän, joka sut ampui sitten tiellä. Joo, mä en oottanut, että se tulee hakemaan meiä. Oho, ne ilmeisesti osaa niin kuitenkin kahtoa vähän. Tuossakin on IED tuossa ihan vieressä, mennä äkkiä se ohi. Joo. Mä talon kulmalle mennyt. Hui saatana! Wow, wow, wow. Nordista ampuu. Otanpas, onko siellä, näkyykö sitä? Tässä varmaan jostakin talosta kahtelee. Ei. Näkyy. Joo. Dead. Tuosta ikkunasta varmaan kohta joku jätkä kuikkii kumminkin. Se tuli ovesta ulos. Lol. Mennään sitten tsekkaa lisää. Joo. Kavereita. Hello. Yle kertaan. Menemme. Ovesta. Ovelta, joo. Kusipää. Saiks sä sen?
En, mä asuin seinään. Oho. Mä nakkaan sen pihalle granaatin, niin... Antimen. Kuuluuko siihen tuskan parannus? Kuulu. Se meni tuo mahalleen, mut... Joo, se... Joo, täällä yläkerros on jätkä, mä otan pois. Niin, ja. Meni mahalle ja sitten kävi... Joo, mä viimeistelin se. Tuki. Tää talo on vissiin nyt tyhjä, niin... Voidaan jatkaa seuraavaan. En oo kyllä keskellä pihaa mennä, että mennään taas tuolta takaoven kautta. Joo. Mä pistän itelleni vähän saliini. Koska Pascal Bader. Pääsekö nää siltä? Pääse. Täytyy laittaa litra saliiniin. Katkes. Täytyy pistää litra saliiniin. Joo. Dodi. Dodi. Mä menen tästä talossa. Tässä on ovi heti. Joo. Nortti suunnalla, niin mä menen siitä sisään ja ropotaan, onko täällä ketään. On tyhjä. Mistä lyödään vettoa, et tossa puuhökkelissä vestissä on tyyppi. Voi hyvinkin olla. Harmi vai, me ei pysty. Vai miten kaukana? Niin tuossa ihan vieressä. Juu. Juu, harmi kun me ei pysty poraamaan näillä. Tätä pitäis puuhökkelistä vissiin porata, mutta viitin nyt tuulata ammuksi ihan vaan. Joku vihuilla on 762-set yleensä. Joo, niillä on vähän isompaa kaliberia. Joo, ne poraa. Oho, toinen! Voi vit... Oliko se ihan mun takana tässä? Parin metrin päässä. Mä koitin ampua sitä jätkää, joka näkyy kulmalta, mut sit se tyyppi siellä sisällä tiputti sut ja sit se tiputti mut. Ai jaa. Nyt sillä oli kaksi jätkää vai? Joo, siellä nurkan takana pihalla näkyy toinen. Niinpä tietysti, aina sama juttu. Se oli vähän niinku beitti. Se pysyi sopivasti takana, et siihen oli hankala ossu. Olis pitänyt vaan poraa. Nee. Piti ottaa niitä... Vittu, en jaksa ottaa ylimääräisiä. No mä voin ottaa niitä ylimääräiset tippaatkin äkkiä vaan. Mulla on granaatteja ammu muutenkaan niin paljon. Mä vaan erikseen ottaa ne mukaan. Niin ja siinä kohtaa kun sä olit siinä konttipihalla matalan, niin... tuli, että ne reinforcaa. Joo. Melkein vois alkaa jo halojumppaamaan. Mennään halojumpata. Koitetaan. Täytyy vaan kattoo hiukan mihin mennään. Redeployat tonne deltaan. Joo. Halojumppaa tonne konttialueelle. Kunille. Siellähän olit kohtuu turvallista. Joo, mä koitan. Älä paastaa halojumppia ihan niinku sen konttialueen päälle, vaan vähän niinku sivuun, niin saavat niinku sitten leijailla sinne lähellä. Joo.
Ah, there. Ihan teknikaali pellu. Oi vittu. Oot tarpeeksi matalalla, niin ei ammu sua heti ilmasta. Aika hyvä. Aika vitu hyvä. Tori. Ei kun takaisin vaan. Niin, tuolla Northwestissä sillä pellolla oli tekniikkaa. Ei just. Onneksi ei nähnyt meitä. Juu. Se olisi helposti anti-eerannut meiä. Jep. Jäänyt huonosti. Niin olis. Mennäpäs tästä yli. Eikö se tässä tiellä nyt ollut joku vitu viede? Oli. Missä kohtaa? Oliko se kuinka kaukana vai kuinka lähellä? No tossahan tuo. Vittu siviili käveli melkein päältä. Mä tuhoon sen niin. Joo. Oottaa vähän, että se siviili häipy. Ihan sama siviilien kanssa kyllä enää. Joi. Kato sitä. Aukes muurikin suoraan, niin voidaan mennä yli. Walking go! Niin. Onks se ok? Juu. Joo, oot siinä. Payback time. Mistä vitusti ne nyt ampu? Varmaan samasta paikasta. Koska... Onko se ovi tuossa? On. Saatana meni läheltä. Mistä vitusti nyt tulee? Mä luulen, että se on sama paikka. Ne meinaa... Ei sittenkään. Mä menen tänne sisälle. Miksi tää on räkää sua? Vittu nyt. Drag, noni. Walking go. Äkkiä sisälle. Missä on syvä pappi? Mä peitän tähän näin pakon oveen kiinni. Close door. Noniin. Ei päähän oo sun kautta. Mä en sitä kyllä tajuu. Kuuluu ees laukauksia, kuuluu vaan ne napsahukset, ne on sun lähellä. CPR. Pulssii. Kartrate on piikki perseeseen. Oho, nyt kuuluu läheltä laukauksi. Kuuluu ihan pihalta. Joo. Olin just sanomassa, että tuossa äskeisessä huoneessa siinä tuo... Se klasi, joka osoitti sin suuntaa, niin ne hajotti sen. Itse asiassa se on granaati meni matalaksi. Itse asiassa on tuo klasi, mikä hajotettiin ja mistä vissi ammutti. Koittaa porat. Niin koittaa, me pekko kuikkaa tästä näin. Nyt osa mä sen saakin. Näin tänne. Talo vähän syvemmälle. Tuolla, mäellä. Mä näen se, oota. Jana. Mä lähden juoksessa, saatana.
putos. Ha? Nää, siviili. On semmonenkin juoksen, tuli sinne pihalla, niin... Mitä vittu? Mä koitan vähän porrat. Mä ammuin kyllä granaatin jo sinne sisälle kyllä yhdessä vaiheessa, mutta... Joo, no sit sieltä tuskin ei oo ketään. Vittu ku ei tiedä yhtään, että onko... Täällä ei oo sisällä ketään. Stamina loppuu koko ajan. No sulla on aina ase kouras. Niin onkin, mutta pakko olla, kun me menen eelle. Pakko olla. Voitte säkin mennä eelle. Katsotaan, miten sun staminat sitten kestää. Ei oo mun homma. Onpas. Me ollaan nyt kahdesta, sun medikki-status ei oo nyt niin tärkeä. Aina teknisesti mä en oo ees medikki. No niin, enkä mä oo engineeri, kun mä oon commanderi. No mulla on enemmän arvoa, no niin menepäs nyt siitä. Mennäs täältä mennä? No mä tiiin kyllä. Ehkä pysyä jotenkin täällä... Vittu mä menen eeltä sitten. Tuolla on tuo teknikaali. Just. Siinä on jätkä. Mitä vittua? Mikä vittu tuo oli? Joo. Mennään vähän kauemmaksi sitten granaatista kuolta. Joo, kyllä se vähän kuulosti granaatilta. Mä vaan mun tuota teknikaalia päin, niin katsotaan miten tapahtuu. Joo. No sieltä varmaan putosi. Mitä vittua? Tuossa menee mun ohi joku just niinku. Ja se kuoli. Se ei huokonnut mua, kun mä makasin. Vielä hengissä. Olen juu, täällä. Juu, olen täällä. Epäilyttää aina, kun ei tuu vastausta, jostakin sanoi jotakin random paskaa. Aina pitää tarkistaa. Mä oon tässä vielä tässä kulman takana. Mihinkään tässä menis? Rakkaan smoke tähän tielle. Ja meen yli, niin tuu sä sitten peräänsä. Joo. Ja ottaa hetki, että sen tavu kasvaa ja sitten... Meikö nyt menee? Mä menen tonne Northwestiin päin murille. Joo. Mutkan takana jätkä. Jaha. Varo vähän niitä sirpaleita sitten. Juu. No siinähän se on vieläkin. Koko ajan vilahtaa käsi sille. Ei ku mitään vittua. No vitu renderöinti. Ei oikeesti. Siis mä katon tuonne. Se näyttäis niinku joku PKM-jätkä makkaa, jos tulee tähtäis tonne vestiin päin. Ja sitten kun mä zoomaan, niin se ei enää olekaan sitten enää siellä. Se onkin tuo saatanaan puska muuttuu mustaksi, kun menee liian, kun ei ole zoomattuna. Niin se näyttää ihan sanotulta, että voi helvetti, ihan turhaan meni granaatteja sinne. Paranoidiksi ihan tässä meinaa tullut. Joo, kyllä tää peli opettaa siihen. Mitä vittua, missä muualta ammuttiin? Mä ammuin yhden jätkän, mutta missä oli toinen? En mä näkään...
Jaha, sit se lemmais. Mä koita kiskoa sut täältä johonkin muualle. Ne ehkä tulee hakkeen. Dari. Cancel, noin. Päässä reikä. Torsossa reikä. Samplar, pulssi. Nope. Spare. Pulssi. Normi. Sitten tarvitaan vaan epi. Noniin. Sitten se on sinne sisäpihalla makas puskan takana. Joo. Dari. Perkele. Perkele. Pääset saliinit itselle. Mä varmaan vuosi jonkun aikaa tuossa. Niin. No sulle ei ollut kuin Sam. Niin. Joo, ei se haittaa. Mä annan ite vaan varulta. Let's fucking go! Taas again. Taas uudestaan. Vois lataa. Niin joo. Joo, mun lipassa täys. On se, että granaatin tonne pihalle. Antimen. Mä heitin toisenkin. No nyt on kaksi jätkää ainakin täällä maissa. Rauta. Rauta. Aha, vittu nyt. Mä vaan sanoin, että sä kodit sen mun granaattiin tai jotain. Tälleen kävi tuulotti magneetit. Mulla ei enää epipeniä, mä soitan tulle poskapassiin. No ei, on mulla. No niin, miten se piikki? Koska sullahan niitä piikkejä löytyy, kun sä oot merikki, niin ei voi loppua kyllä kesken. Niin mihin sä nyt kaajuit? Oliko siellä vihollinen tiellä vai? Ei. Voi olla, että mä olin niinku liian likellä seinää, että se sitten jotenkin vuosi siitä läpitte. Joo, voi olla. Hyvin todennäköistä. Joo, tää on Arma. don't question it. Hei, tuossa on jätkä. Tos. Lonkalta pitää ampua. Lonkalta osuu pari. Sinne tulee toinen kaveri. Ei vittu, puto, ei puto, ei! Mä sain se. Jaha, mä kuulen puhet. Se jätkä on kyllä vaina. Jos täällä on lisää, niin ne on sisällä. Päässä yksi. Large velocity wound. Tää on se tietty, kun PKM vedetään päähän.
Noi, Ulssi. Nope. C-Bear. Pulsse. Normi. Sit vaan epiä. On se kyllä persestä, kun jätkä osuu 10 kertaa kylkeen. Sitten lähietäisyyltä, niin ei putoo. Joo. Joo, tosiaan mä kuulin puhetta just niinku Eastin suunnalta, että en tiedä mistä, mutta... En tiedä, mutta jotenkin tuntuu, että se on tuon seinän takana, kun piippu näkyy. Oh. Joo, ei, ei pora. Mennään ampuu. Wow, wow. Tää vittu on nyt. Takana! Meitä fragii sinne. Joo, anti men. Me vähän maat matalaks. Joo, Likelt meni. Mennään hakee tuota sisältösuojaa. Joo. Täällä oli yksi jätkä seinän takana, niin... Joo. Tuossahan noita on. Nakkaan granaatisen. Joo. Perkele, se vuosi taas läpi. Täällä oli kolme jätkä. Joo, mä olen ihan. SVD, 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 oi jumalauta. Kolme jätkää SVD:llä. Saatiinkohan me se jätkä, se PKM-jätkä tuolta takaa? Niin tuo... Vestipuolen, se mikä ampui sieltä muurin takaa, kun minä katsoin granaattisen perään. En tiedä. Ei ilmeisesti. Tos. Hyvä. En halua kyllä kauheena näitten muurin ulkopuolella pyöriä. Hello there, fella. Tos meni siviili. Voi ei. Niinku meillä ei jos muutenkaan 100% jo tuo vitun paska, niin... Ei ketään kiinnosta. Joo, kun... Niin. Ovi auki. Ketään? Mulla on lippasammuksia, on. Ovi auki. Vittu jää jumiin aina näin. Seuraava ovi. Kela. Nope. Tyhjä. Mitäs vielä sitten? Täällä on kyllä vielä paljon populaat. Mä melkein luulen, että ne on jossain huitan kuusessa. Populaa palkkion puolessa välissä meinais vaan varmaan vaan sitä, että niitä on enää kaksi. Mille? Mä tein, mitä mä olin tuotalo, joo. Hmm.
Ja mitä varmaan tarvitsee tappaa kuin yksi jätkä enää, niin se sitten niin muuttuu meidän paikaksi. Joo, täytyy löytää se. Mulla on IED tiellä. Räjähtää spontaanisti niinku se yksikin. Pitäisikö se ampu? Antimen. Apu! Se on toinen. Jaha. Teknikali ainakin on matalan, että... Oi ei, siviili kuolee nyt. Eikä kuollutkaan vissiin. Tää kuoli. En mä tiedä, ei se tuu kumminkaan meidän syksy. No varmaan jossakin täällä metsä piilossa ne viimeiset. Että se, niin. Juu, kohta ropisee. Veetään tuolla teknikalilla ralli. Se, vaikka. Onko tuo hengissä? Ei. Niin joo, veitän teknikalilla rallia IED, sehän olisi hyvä idea. IED-väistelykilpailu. Onko sä Gunnarin paikan vai haluatko sä ajaa? Kyllä mä voin Gunnari. No niin. Tää on ihan tip-top kondikses. Racing. Joo, jopa Patejakin on. No, täällä on ainakin yksi kuskinen. Wow. Tiede, niin on vähän hasardi. Hei, kato meidän vanha punkkeri. Joo. Joo, tuo oli just se. Teknikaali Eesa! Ammu se suoraan edes tekemään. Tää... Ammu se... vasta. Ei se, ei se huomannut. Siinä ne kaks taisi ollakin. Jari! Vittu, me päästiin kyllä helpol, kun ei jouduttu tappelee tota. Joo, tää on todella kankee kääntää. Ja sit kun koittaa pikkutarkasta kääntää, niin vielä kankeempi. Just. Noniin, eiköhän tää Bosquet oo. Mennään tonne takastuneen helille tällä ja sitten via fobille tää se chinookiahan mä häippäs. Joo, tää on ihan tarpeeksi. Me ollaan tässä melkein 2,5 tuntia, no itse asiassa yli 2,5 tuntia tapeltu. Kun mä en honannut pistää rekordia päälle aikaisemmin. Mulla on jonkinlainen rekordi, mitä sä näin, mutta en mä osaa oikein nauhoittaa sille muuta kuin semmosia hauskoja tilanteita. Joo. Coolit tilanteet, niin niitä mä en osaa ollenkaan. Aina kun, että mikä olisi niinku cool, niin vähän menee ohi meikällä. Mutta jos on hassu tilanne, niin se, että mä lennän sillä tankkaan, niin se on. Joo. Warning, fuel pressure critical. Warning, fuel pressure critical. Se voi olla. Warning, fuel pressure critical. Joo, me ei päästä mihinkään tällä pensalla.
Warning. Fuel pressure critical. Hyvä kysymys. Fuel low. Joo, ei kannat. Pare hyppää tulos ja koittaa engineerinä ripaarat. Joo, se bensa loppuu nyt. Joo, mä niin. Räjäytetään tämä. Warning, fuel pressure critical. Mä panna näitä timerille näitä räjähteitä, niin voidaan niinku panna timerille redeploya tänne alukselle ja sitten ootella, kun se räjähtää. Joo. Muista ottaa se 2 kilsan laukasi. Ei mun tarvi laukasta niitä, kun mä paan timeri. Ai niin joo. Tyhmä mä. Place demolition target. Place. Nää pari, että varmasti räjähtää. Joo. No vaikka 3. Minkälaisen timerin mä voin näihin laittaa? Et jos panee joku minuutin, niin saa hyvin aikaa sitten. Joo. No niin, yksi lattu, 1:10. Minuutti 5. On tuohon vaikka 50. No niin, redeploya sinne alukselle. Sitten vaan ootella. Joo. Eikö se Chinook ilmesty tälle puolelle? En oikeastaan tiedä. Tänhän kuuluu, kunhan se räjäisi tänne asti. Ei varmaan, että se on aika... Ei se kauhean kaukana. Se aika... Eikö hetki, niin toisessa päässä on saarta. Me olin täältä päässä. Niinhän se olikin jo. Ei varmaan kuulu räjähdystä. Mutta jos sitten kun se sinu kiinnostyy tuohon, niin sitten ainakin tietää, että ne räjähteet on toiminut. Joo. Any second now. Noni, sieltähän se tulee. Ei me olla edes puolivälis. Eikein. Mä vaan mietin, että näkyykö se tuolla taas täältä. Nyt se näkyy tuolla. Mä ainakin näes. Juu, kyllä pitäis näkkää. Marshall Bombs 17023 Angel Day button
oli tää kyllä ihan successful day. Joo. Au. Osuuko sen mukaan sun? Osu. Oikeassa kädessä minor crust tissue. Joo, me katsotaan nyt lähtö. Hyvät pelit. Joo. Joo, moro. Joo, moro. Channel switched.